Joo, morjesta taas. Pitkästä aikaa Game Dev Tykonin parissa ollaan ja siitä on aikaa jonkun verran, kun täällä ollaan oltu. Jahas, Venä on siis okei, lähtee pois markkinoilta. Tosiaan mulla ei ollut innostusta nyt oikeastaan pelailla mitään tässä. Laitaas nää jätkät saman tien lomalle tästä. Okei, vakoja 4-7. No joo, ihan jees. Okei, mä otetaan Medium Bootti. Aletaan tekee uutta peliä. Eiku, pitäisikö meidän tuota. Opittaiskohan me täältä 3D-grafiikat, kyllä, mutta ei ole research pointteja, joten joudutaan tekemään 2D:llä yksi peli. Jaha, ja mitäs me tehtäis tästä? Sitten tulee medium kokonen. Ja siitä tulee selvästi urheilu. Ja simulaatio. Ja se tehdään pleikkarille. Kakkosella ja siitä tulee koristähti 1, kyllä, ihan selkeä juttu. Joo, tosiaan ei ole tullut tässä nyt taas kuvaltua juuri mitään, kuten olette varmaan huomannut. Ei ole vaan oikeasti innostusta riittänyt. Mutta nyt taas elävöidytään taas pelien tekemisen tai pelivideoiden tekemisen puolella. Lupaan, että nyt taas aletaan tekemään näitä enemmän. Ja vlogeja mä tein nyt tossa yhden. Niitäkin pitäisi tossa innostautua tekemään. Jahas, mitäs täällä messupöydällä tapahtui. Okei. Ihan ok. No, ei varmasti juu. Pantaas vähän vodaa tosta. Dialogeja ei tarvita. Ei tarvita. Mä tossa itse asiassa eilen kattelin Joukon eli Vlogtunderin striimiä ja siellä ilmeni, että sai Tropico 3 nimisen pelin halvalla tuolta yhdeltä sivustolta ja päätin sitten tarttua tilaisuuteen ja napata sen sieltä kanssa itselleni. Niin odottakaa vaan, niin saattaa semmoista tulla jossain vaiheessa kanssa pelitestailua. Open worldia ei tuu tohon. Ja sit tulee tommosesta, mikäs se oli? Mä en nyt muista sitä yhtä, mikä mulle lahjoitettiin itse asiassa. Kiitoksia vaan Birralle. Lahjoituksesta lähetti mulle 2 peliä. Ja toista niistä ollaan pelattu porukalla. Eli Wormsia, Revolutionia. Ja toinen on sit semmonen... Toinen on sit semmonen yksin pelattava vielä tällä hetkellä. Siihenkin tulee sitten monin peli jossain vaiheessa. Okei, tää on valmis, hyvä. Joo, ihan jees. Okei, sä saattaa lisäpaikkaa, okei joo. Joo, hyvä. Ai ja sit katsotaan. Mitä sanotaan koristähdestä? Ei nyt niin hyvä kuin mä toivoin. Ihan jees. Joo, ois voinut parempikin. Se voi mitään. Sitten. Laitetaan
tuolta tuo. Ja sinä researchat meille. Pitäisikö me heittää uusi topikki vai? Mitäs me tehtäis tässä? No tuolla ei me tehdä mitään. No tota toi. Tehdään seuraava roolipeli. Sinä menet lomalle. Joo. Niin tosiaan semmosia pelitestailuvideoita nyt tulee muutama tossa sanotaan viikon sisään. Että ennen kuin vaihdetta nyt yritän tehdä ne. Saa tehty ne teille. Ja tälleen näin. Niin. Ei kun piruja. Meidän pitää tehdä. Enginen. Noin. Toi pitää laittaa sinne. Noin. Niin, niistä sit vähän semmosia alkufiiliksiä ja tälleen näin. Ja vähän kerroin. Niin. Minkälaisia ne on mun mielestä ne pelit sitten. Joo, Master V ei ole enää supportoitu, joo. Aha. Engine valmis sitten. Laitan tekee vaan uutta peliä. Katsotaan tosta mediumia. Mä voitais laittaa dungeonia. Adventure. Tehdään se tota... No rahahan meillä kyllä on. Romp. Taider on hyvä. Eiks ne? Toimii. 5/5. Niin ihan just tulee pleikka kakkonen näköjään. Mä se mitään. Mennään tällä. Storikattu questi, noin. Hyvä toi. Toi. Joo. Mä en tällä saa suht hyvä peli aikaiseksi, kuulkaas. Hypen on heti yhtään, ho. Joo. Aika on. Okei. Saatiin... sponsori sähköjuttu. Okei, toi mun... No joo. Ois mun ollut parempi. Dialogia nostetaan. Noin. Voinko tietysti ottaa tän pelin kanssa sillä, että tässä on tonnessa, mutta no, minkäs teet. Nyt mennään tällä. Niin. Hyvä. Ihmiset varmaan tykkää tosta. World Designin ostetaan ylemmäs. Joo, ihan kauppavöydenkin siihen on vähän monipuolisempi. No ihan jees noi työprosentit. Okei. Joo, se on suosittu. Joo. Pitäisikö me vähän mainostaa tätä meidän peliä? Me otetaan pieni kampanja vaan.
vai iso? Laitetaan iso. Saadaan kunnon alkumyynnit sitä sitten. Ja PC:llä vähän lisähyppää kanssa. Vielä löytyy teknologiapoja. Oho, aika paljonkin. Yks bugikin löytyy. Olisiko se siinä sitten? Ois se nyt siinä. No, katsotaas. Mitäs ihmiset tietää tälleen? Nyt löytää iso bootti kyllä. Semmoinen kutina tästä Romptiderista, että vitoikshan se meni. Just, no ei vittu. Anteeksi kiroilu, nyt harmittaa niin paljon, että meni niinku noin mönkään tää meidän Romptideri. No, ei se mitään, laittaa auto peliä taas pystyyn. Tästä tulee viimeinen, otetaan tuolta Racing Simulation ja ne menee tonne. Ei me nykyään heti laiteta Racingia, koska me tarvitaan sinne ihan selvästikin. Nyt lähdetään kuin kauhupeli, kuulkaas. Laitetaanko Nastamuumio nimeksi? Sit me tarvitaan. No nyt se olisi aika. Tää on vähän engine pienemmällä. Joo. Siinä ei tuu multiplayeri. Sitä ei tarvita siihen. Kohta alkaa muuten ole se aika vuodesta kun taas. No, voidaan me taas vähän kertoa. Pitäisikö me jo hypettää? Hypetetään, totta kai. Totta kai meidän pitää hypettää omaa peliä. Painetaan sinä tuosta nappia, niin päästään vähän nopeammin. Onko se 90 000 kävijä? Jees. Olisin tuonut aina enemmänkin, mutta tai romppi kun vähän kusahti, niin dialogit. Adventure-peli. No joo. Joo. Niin, kohta on vappu edessä. Pääsiäinen oli justiinsa. Mitäs teitte pääsiäisenä? Oliko kivaa? Tuliko syöttyä munaa? Mökkisailaita täysillä kyllä. Open world ei tarvitse. Joo, toi on ihan hyvä. Oho. Katsotaan sitä hypen määrää. Huhhuh. Sairas 205 hype. Sit saattais närästä, jos taisi aivan flop. Toivotaan, että ei oo. Tuleeko vielä? Ei, julkaistaan. Ei totta myös millii meille. Tässä mitään. Okei. Oho, sieltä paukkuu leveliä niin samperista. Okei, joo. Sit me voidaan alkaa researchaamaan täältä, kuulkaas. Ja laitetaan tuolta
ihan sanotusti video playbackia. Sä menet lomalle. Uskaltaako katsoa? Eikä. Ei. Miksi? Oi vitamis. Nyt alkaa ärsyttämään niin pahasti. Vitalis. No niin. Negatiivista siitä tulee aina kun hommat kusaa. Yleensä. Harmi. Nyt kyllä harmittaa oikeasti pahasti. Ja mitä vielä yksi tämän jälkeen. Joo. Aha. Joka on sijoittaa meille 2,5 miljoonaa. Okei. Okay. Selvä. Ihan sama. Huijasta jäi. Whatever. Engini nelonen, joo. Tosiaan vappu lähestyy. Ihan justiinsa. Itse asiassa nurkan takana se tosiaan ja mitäs me ei nähty vappuna? Vappuna dusailla. Itse menen tonne pojan kummisedän luokse varmaankin hengailemaan. No, se nyt ei yllättänyt se oli. Niin, sinne menen sitten istumaan iltoa kavereiden kanssa ja tälleen näin, että ihan vaihtelua tähän arkeen sitten semmonen. No niin, ja sitten tehdään illan päivän viimeinen peli tähän jaksoon ja siitä tulee pippapapää. Mitäs me laitettais? Nämä vaihtelut on kyllä niin surkeita täällä, että... Tai jos me katsotaankin tuolta... Jos me saatais jollakin jatko-osa. Joo, ei aika tolle. Venppi ykkösellä voitais tehdä. Jatko-osa, koska sehän on ollut ihan huikea menestystarina silloin aikoinaan. Niin me tehdään sen jatko-osa nyt. Tosta noin. Se on action peli, siinä ihan niin hirveästi tarvii story questia olla. Hei muuten, kuten ehkä olette huomannut mun videosta, niin mulla on nyt YouTuben oma partnershipi saatuna tossa käyttöön, joten älkää viitsikö käyttää Airblockia enää, että se oikeesti tukee meitä
tubajia, vaikka se on pieni määrä, mitä me saadaan siitä, niin jokainen auttaa vähän edes. Vaikka en mä nyt rahan takia tätä koskaan lähtenyt tekemään, jos mä tekisin, niin mä tekisin sitä aivan muulla kielellä kuin suomella. Otetaan tosta toi ja toi. Joo, ei nyt tohon muuta. Joo, tosiaan ihan suositeltavaa nykyään muutenkin olla käyttämässä sitä adblockia ainakaan tällä tubessa ja striimeissä. Varsinkaan semmoisissa striimeissä, jotka on niin kuin partnershipattu, niin niitä kannattaa tukea kyllä sillä, että ei käytä sitä adblockia. Oi, uudet rekordit paukkas sieltä kummastakin. Oho. Joo, ei haittaa. Jaha, se nyt sitten. Oi. Kyllä. Kelpaa. Edellisen mahalaskun jälkeen kelpaa. Toi lomalla ja... Niin, tämä. Tätä mä vähän niinku odotin tässä, että tämä tulee. No joo. Ihan jees. Mutta hei! Tämä jakso oli tässä. No niin, hyvä. Saatiin kehuja siitä jatko-osasta. Kiitoksia kun katsoitte. Tämä oli tässä tältä erää. Palataan. Palataan seuraavan jakson. No, ehkä jakson tai muun videon parissa. Se on Mortoki.